Painetta jalalle ja hyvä ylävartalo. Ojattavaa. Ja jalat ja tuntuu. Oikein hyvä. Hyvä. Seuraava. Hyvä. Ja samoin. Ja leuta ylhäällä jalalla tuntumaan. Ja ylävartalo ylös. Ylävartalo ylös. Kontrolli tasapaino. Se voidaan olla tehdä se paremmin. Tää on niin askeleen hyvä. Ylävartalo ei ole. Ja muista. Tää on tehdä käsimuona sen. Muista askeleen läpi jatkossa ja ette käskäy. Et ylkäse ylävartaloa sinne eteen. Ja jalat ja tuntumaan. Aivan, ylävartalo. Rennommin ja mukaan vielä. Aivan, ja korko. Ulkoon. Ulkoon ja. Hyvä. Asteen läpi hyvä laukka. Laukkaa enemmän. Ja mooda. Osaa ole taivamakoinen nainen. Halu! Ai, hyvä. Ylävartalo. Halu! Nyt pääsitte niin kovahtamaan. Haluta halu. Unohdoi äsken juttu. Yllättäen siihen hevoselle. Aloittaa pystytä ja tiedät ja osaa. Oikea kohta. Ylävartalo. Ahva hyvä jalka ja pidä tuntuma loppuun saakka. Oi, hieno taittelut moona. Hyvä. Tehtävä kerrallaan. Halu, tahto, päättäväisyys. Minä osaan, minä haluan. Tuli toinen vartalo. Hän ottaa siellä kaatteen läpi. Eteenpä hevosta yksin. Oi, hyvin alkaa. Hyvä vartalo. Pidä jalat ja tuntuma. Oi, hyvä. Onnoli. Meni vähän pohjaa jaksa. Näitä balanssia tasapaino. Neutra ylös. Oi, hyvä. Nyt on tarkka. Hyvä pitkä, hyvä sujuva tie. Neutra ylhäällä. Pidä tuntuma.